Hei! Tässä videossa opit asiakaspersonista ja miten niitä voidaan hyödyntää asiakasymmärryksen kiteyttämiseen ja visualisointiin. Palvelumuotoiluprosessissa ratkaisujen kehittäminen lähtee liikkeelle erilaisten asiakkaiden tarpeiden ymmärtämisestä. Asiakaspersonat kiteyttävät ja visualisoivat kerätyn asiakasymmärryksen ja tuovat dataan inhimillisen ulottuvuuden. Nämä persoonat tuovat esille asiakkaiden erilaisia tarpeita ja odotuksia meidän palveluita kohtaan ja auttavat meitä kehittämään osuvampia ratkaisuja heidän arjen haasteisiin. Voidaan esimerkiksi kysyä itseltämme, mitä asiakaspersona X sanoisi tästä asiasta? Tai miten tämä asia toimisi asiakaspersona Yn arjessa? Tämä varmistaa, että asiakkaan ääni on mukana kehittämisessä emmekä unohdu miettimään liikaa vain omasta näkökulmastamme. Asiakaspersonien taustalla on erilaisin menetelmin, esimerkiksi haastatteluiden, havainnointien ja kyselyiden avulla kerättyä aineistoa. Tästä asiakasymmärryksestä nousee usein esille muutama erilainen asiakaspersona. On hyvä muistaa, että yksi asiakaspersona ei siis vastaa yhtä haastateltua tai havainnoitua asiakasta vaan persoonat ovat fiktiivisiä arkkityyppejä, jotka kiteyttävät visuaalisella tavalla aineiston eroavaisuudet ja yhtäläisyydet. Asiakaspersoonat auttavat meitä ottamaan huomioon erilaiset asiakkaat omassa toiminnassamme ja sen kehittämisessä. Ja voimme myös huomata, että emme ole huomioineet tiettyä, ehkä tärkeääkin asiakasryhmää ollenkaan. Tai voimme saada vahvistusta omille olettamuksillemme, tai huomata, etteivät ne pidä paikkaansa. Asiakaspersonia varten löytyy monenlaisia valmiita pohjia, joita voi hyödyntää niiden luomisessa. Tärkeää on ikään kuin herättää persona henki, antamalla hänelle nimi ja kuva, jotka kiteyttävät hänen olemuksensa ja tarpeet. Persoonasta kerrotaan hieman demografisia perustietoja ja aineistosta nousevia asioita hänen arvostuksista ja kiinnostuksen kohteista, tavoitteista, arjen haasteista ja tavoista käyttää meidän tyylisiä palveluita. Asiakaspersonaalto ovat loistava tapa kiteyttää oivallukset helposti ymmärrettävään ja viestittävään muotoon. Ja samalla varmistaa kehittämisessä mukana olevien henkilöiden yhteinen ymmärrys.